Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Noniin, se on aika taas palata dinosaurusmaailmaan ja dinosaurussaarelle, kun uusi Jurassic Park World-leffa Jurassic World Rebirth tuli ensi iltaan. Kun edellinen Jurassic World-elokuva Dominion tuli muutama vuosi sitten, sanottiin sen olevan tämän elokuvasarjan viimeinen osa. Mutta kuten jo silloin osasin sanoa, en moista usko, ja niinhän siinä kävi, että ei mennyt kuin 3 vuotta ja tuli taas uusi Jurassic World-elokuva. Eli melko nopeaan tahtiin sen jälkeen, kun sanotaan, että elokuvasarja loppuu. Meikäläinen mietti jonkun verran, että aion mä mennä tämän katsomaan, koska edellinen osa ei mitenkään kauhean erikoinen ollut, samoin edellisen trilogian se keskimmäinen osa Fallen Kingdom ei kauheasti sytyttänyt. Ja mietin, että meneekö katsomaan vai ei, mutta kyllä nyt sisimmissäni olen sen verran kova luokan Jurassic Park-fani, että kyllä mä ajattelin, että pakko tämän mennä heti katsomaan ja tutkia, että millainen tämä 7. osa jo tässä elokuvasarjassa olisi. Onko uusi aloitus toimiva ja vieläkö dinot jaksaa kiinnostaa ja porskuttaa. Ja näihin asioihin paneudutaan tässä arvostelussa. Mutta jos katsot YouTuben puolelta, niin muista laittaa peukkoja, jos tykkäät tästä. Pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle. Näitä aina koska tulee uutta sisältöä. Ja sen lisäksi Leffahullu kanavan jäseneksi voi liittyä. Sillä tavalla voi tukea kanavaa. Näkee myös aina ennakkoon videoita. Ja muistakaa laittaa paljon kommentteja. Esimerkiksi, oletteko te nähneet tämän uuden leffan? Mitä mieltä olette siitä? Mikä on teidän suosikkiosanne tässä elokuvasarjassa? Vieläkö dinot jaksaa kiinnostaa ja haluatte nähdä lisää? Nyt on meikäläisen mietteiden aika tästä leffasta. Eli yksi syy, miksi tämä leffa kiinnosti, oli se, että tämän ohjaajana oli mahtavien leffojen, kuten Rogue One ja The Creator-ohjaaja Gareth Edwards. Ja se on myös yksi syy, miksi tämä leffa tuli niin nopeasti. Edwards osaa tehdä melko pienellä budjetilla ison näköistä leffaa ja melko nopealla aikataululla. Ja selvästi myös tällä kertaa. Sen lisäksi, koska tämä on tämän uuden trilogian, ehkä luultavasti alku, niin tarina ja hahmot on eri mitä viime kerralla, niin ei ehkä tuu sitä vanhan toistoa, vai? Lähdetään siitä, että ensinnäkin tämä leffa oli yllättävänkin hyvä elokuva. Ja kyllä se hakkaa ainakin mennen tullen edelliset 2 leffaa. Tämä leffa muistuttaa itse asiassa todella paljon ohjaajan aiempia leffoja, Rogue Onea tai pikkusen ehkä Creatoria tai Godzillaa, jota hän oli tekemässä. Ja samoin tulee tosi isosti mieleen King Kong, tämä Skull Island-elokuva ja pikkusen semmoista Indiana Jones-maista fiilistä ja totta kai semmoinen Spielberg-mäinen perheseikkailuleffa. Paljon tietysti, että Spielberg teki ne 2 ensimmäistä Jurassic Park-leffaa ja tässä on hyvin semmoinen samantyylinen fiilis menossa. Tässä on ihan hyvä semmoinen freesiltä tuntuva idea, ei liikaa vanhaa, mutta tarpeeksi vanhaa. Dinosauruksia nähdään leffassa, mutta ei niin kuin liikaa, vaan saatti vähän säästeliäästi. Tässä on vanhoja tuttui dinosauruksia totta kai, mitä ollaan nähty aiemmin, T-rexit ja niin poispäin. Ja sitten on uusia, mitä ei ole koskaan aiemmin nähty, eli on hauskaa tuoda myös semmoisia uusia dinosauruksia mukaan. Ja sitten on myös niitä hybrididinosauruksia, esimerkiksi D-rex, mikä muistuttaa T-rexin ja Alien-leffojen Xenomorphin risteytystä.
ei kauhean onnistunut idea ehkä, mutta niinhän se vaan on, että kaikissa Jurassic Park World-leffoissa täytyy nykyään olla aina se pelottavampi, ja ainoa mitä sitä saadaan oikeastaan nykyään on se, että pitää olla jonkunlaista hybridi-dino-möllinkäistä, joten ei se nyt sinänsä yllättänyt, että tässä semmonen on. Toki myös trailerit vähän viittasi semmoiseen. Leffan kästi oli varsin toimiva, ja se, että mukana on myös tämmöinen siviiliperhe, niin se oli yllättävän toimiva idea ja toimi paremmin kuin mä osasin odottaa. Scarlett Johansson, joka on leffan pääroolissa, toimii varsin hyvin ja sopii hienosti Jurassic-maailmaan. Hänestä paistaa läpi tässä semmoinen action-tähti, se hyvin paljon semmoinen Black Widow-mainen tyyli ja vähän semmoista supersankarityyliäkin hänessä tässä on. Mahershala Ali on myös mukana, joka on aina hyvä ja toimii tässä mukavasti ja tuo mukaan semmoista pikkusen huumoria enemmän ja tämmöinen humoristinen hahmo. Rupert Friend taas puolestaan on tämmöinen hieman epäilyttävä rahoitustyyppi tässä ja toimii myös varsin hyvin, joskin hieman ennalta arvattavasti tässä leffassa. Jonathan Paley, joka on tämmöinen dino-tutkija, niin hän toimii varsin hyvin myös tässä ja hän on vähän niin kuin tämän uuden sukupolven Alan Grant, eli tämä Sam Neillin hahmo alkuperäisestä. Sitten Bashir Sylvain näyttelee hyvin tämmöistä sivuhahmoa. Hän on tämmöinen niin kuin mekaanikko tämmöisellä laivalla, jolla lähdetään sitten dino-jahtiin. Mä valuulin koko leffan ajan melkein, että tämä kaveri on Jeffrey Wright. Niin näköinen jotenkin ja kuulonen ja valilla, että mitä hemmettiä. Sitten Ed Skrein on tämmöinen eräänlainen ase-ekspertti, ihan ok myös roolissa. Sitten tässä on tosiaan tämmöinen siviiliperhe mukana. Manuel Garcia Rulfo näyttelee tämmöistä perheen isää. Perhe on matkalla tämmöisellä purjeveneellä tuolla päivän tasean paikkeilla, kuten dinot hyökkää sinne. Ja tosiaan Manuel Garcia Rulfo näyttelee tämän perheen isää. Sitten Luna Blaze näyttelee hänen vanhempaa tytärtään Teresaa. Audrina Miranda, tämmöistä nuorta tytärtä Isabellaa. Ja David Iaccanon, tämän Teresan poikaystävä Xavier. Kaikki toimii varsin hyvin, joskin ehkä pikkusen tämmöistä karikatyyrisiä hahmoja. Mä tykkäsin tää nuori Audrina Miranda, hänen hahmonsa toimii varsin hyvin, semmoinen perhe, joka niinku pieni tyttö, joka tulee ja sitten siellä on dinosauruksia, saattaa vähän pelästyä ja näin ja toimii varsin hyvin. Ja sitten tämä Xavier on semmoinen pikkusen raivostuttava niin kuin miehen tyttären poikaystävänä, joka sitten saattaa vähän pössytellä tai näin ja heittää hauskaa ja sitten tykkää olla ilman paitaa siellä ja näin. Mutta sitten hän kyllä kasvaa ihan mukavasti leffan aikana ja hänestä alkaa pitämään. No entäs sitten se tarina? No tässä tosiaan siis Rupert Friendin näyttelee tämmöinen Martin Krebs. Hän palkkaa tämmöisen porukan lähtemään dinojahtiin, sillä kaikki dinot elää nykyään päivän tasajan saarilla, koska muu maailma ei ole heitä varten. Ilmastonmuutokset ja taudit ja niin poispäin. Dinosaurukset ei pysty enää oikein muualla elämään kuin tropiikissa sitten. Ja yhdessä tämä porukka lähtee sitten etsimään dinosauruksia, jotta saataisiin elävistä dinoista jotain verta, luuydintä, jotta sitten voitaisiin kehittää tämmöinen lääke, jolla sitten parannetaan sydänvaivoja. Ja luonnollisesti nämä dinot sit pitää olla vielä kaikkein isoimpia dinoja ja eri kategoriaista, eli maalla asuvaa, ilmassa asustavaa ja merellä asustavat liikkuvat dinot. Ja tässä mukana sitten on tämä tämmöinen dino-ekspertti, sotilas, joka hoitaa niin kuin ihmiseläin tai asiahakuja jostain ja hänen porukkaansa sitten. Ja sitten tämä rahoituskaveri. Ja sitten kun ne lähtee sinne dino-jahtiin, sinne tropiikkiin, niin sitten sinne tulee tämä perhe
tämmöiselle purjehduslomalla ja ne sitten törmää tämmöiseen mosasaurukseen ja joutuu sitten merihätään. Ihan hyvää seikkailua kyllä oli leffassa. Tuntui paikka paikoin videopelimäiseltä. Ei siis siinä mitään vikaa, jos on hyvin tehty videopeli, vaan vaan sitä olisi ollut hauska päästä pelaamaan. Se oli semmoisia hauskan tyylisiä, että miten niin kuin tarina kuljetetaan eteenpäin. Toki vähän myös Star Wars-tyylisesti ehkä, jos voisi sanoa. Elokuvan on käsikirjoittanut 2 ekaa Jurassic Park-leffaa kirjoittanut David Coeb. Ja mun mielestä se oli ihan hyvä ratkaisu, että hänet otettiin mukaan tähän 7. osaan. Mun mielestä toimi varsin hyvin ja hän osaa niin kuin ottaa huomioon alkuperäiset Jurassic Park-leffat. Ja ilmeisesti Steven Spielbergillä oli joku idea tähän uuteen leffaan. Hän on siis edelleen tuottajana näissä ja laittoi sitten ideaa Coebille, joka sitten työsti tästä käsikirjoitusta. Gareth Edwards, joka on siis leffan ohjannut, niin mun mielestä hän on tehnyt varsin hyvän ja onnistuneen elokuvan. Ja samalla myös vähän freesi ja kyllähän selvästi tuntee hyvin franchisen ja tää on varsin hyvä lisä. Ja mä tykkäsin siitä, että tässä ei ole väkisin ahdettu mitään Sam Neilit, Jeff Goldblumet ja muita tuttui hahmoi, mitä ei viimeekään kauhean hyvin osattu tuoda mukaan, vaan että on ne ihan uudet hahmot. Pikku viittausta aiempiin hahmoihin on, mutta ei ole oikeastaan mitään liikaa, vaan semmoinen sopiva pikku tiiserit niin sanotusti. Oli myös hauska twisti se, että ihmiset on kyllästynyt dinosauruksiin ja dinopuistot tai eläintarhat, jos on dinoja, niin ne ei kiinnosta enää yhtään ketään. Ja sitten kaikki dinot on ajettu sinne tämmöiselle saarille ja siellä ei ne ei saa se edes mennä, että se on kielletty. Mutta se on sen verran vaarallista, että ei siellä ketään käy edes vahtimassa hirveästi. Leffa tuo myös hyvin esille sen kysymykset, onko ihmisellä oikeus leikkiä Jumalaa ja jalostaa tällaisia eläinlajeja epäeettisesti, tai onko edes eettistä antaa yhdelle firmalle mahdollisuus kehittää lääke, joilla sitten vain rikkailla on varaa. Tässä leffassa on hyvin tehdyt dinosaurukset, näyttää tosi näteiltä, hienoa tietokonetekniikkaa. Paras kohtaus on ehkä T-Rex ja tämmöinen jokiseikkailu tai sitten Mosasaurus-jahti merellä. Myös Titanosaurus-kohtaus on todella nätti ja muistuttaa paljon alkuperäistä Jurassic Park-leffaa. Mutanttidinot ei yllättäen hirveän hyvin toimi, minkä tiesi jo etukäteen, mutta onneksi niitä ei ollutkaan ihan niin paljon tässä, mitä mä pelkäsin alun perin. Ja kun Spielberg aikanaan teki semmoisen valinnan, että raptorit näyttää miltä näyttää, ja joskus on sanottu, että tutkijat on löytänyt, että niiden kuuluisia sellaiset näyttää, niin tässä on semmoiset vähän niin kuin oikeat raptorit tai sen tyylikäs, vähän semmoinen kuin stiivekäs kaveri, mikä muistuttaa tosi paljon silti raptoria. Tykkäsin myös siitä, että tässä leffassa on hyvin semmoisia niin kuin kauhuelementtejä muutamia kertoja, semmoisia hauskoja läheltä piti tilanteita, miten sitten vähän niin kuin randomisti selvitään dinosaurushyökkäyksistä. Toimii varsin hauskasti. Ja leffassa on myös hyvät äänet. Alexander Desplat toimii säveltäjänä tässä ja musat toimii varsin hyvin ja John Williamsin legendaariset Jurassic Park-teemat rokkaa kyllä mahtavasti. Kaiken kaikkiaan varsin hyvä leffa ja sain kyllä taas innostumaan dinosauruksista ja Jurassic-leffoista ja kyllä mä jään odottaa mielenkiinnolla seuraavaa osaa. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan semmonen 8. Kyllä mä annan 8,5 oikeesti. Kyllä mä ihan viihdyin sen verran hyvin tämän parissa ja tää oli ihan hyvä leffa. Ei tämä nyt mitenkään paras Jurassic Park-leffa, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että tää voi ihan olla 4. paras tai 3. paras, joku semmonen. Mutta varsin hyvä leffa ja suosittelen ehdottomasti, kannattaa käydä katsomassa. Ja laita kommentteja. Aiotko mennä katsomaan tän, tai onko se jo käynyt katsomassa? Mitä mieltä sä olit
tästä, jos olette nähnyt. Mitä mieltä sä oot muuten Jurassic Park, Jurassic World -elokuvista? Vieläkin jaksat kiinnostua? Pitäisikö pitää pidempi väli taas vai haluatko tälle heti jatkoa tässä lähivuosien aikana? Ja pitäisikö kehittää taas joku oikein niin kuin freesimpi idea jatkoon kannalta? Lait kommenttiin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistutuskellosta päälle näitä, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.